stone being lifted, the voices of the Arabs pulling me to safety, and grasped firmly in my hands was the broken pieces of a most peculiar relic. Okei. Eli se on sitten se. Varmaan, minkä takia kaikki lähti sit. Okei. Tuossa oli reijät tuossa seinässä. Joo, mä katsoin, että mä katsoin yltä täällä. Much of the castle is old and hasn't been tended to for centuries. When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart. We're just buying time anyway. Let's do what we can. There isn't much to be done about the walls. We should reinforce weak structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs. Here, and there. Let's get the servants working on it. Ne valmistautuu sen jonkin tulemiseen tänne kai. Joo, sieltä niin. Nyt se soittaa taas. Ai toi meni, joo. Se kollapsasi. Selvä. Mene vähän kukkimaan. Mm-hmm. But not breakable by hand. Selvä. Okei. Kyllä mä äsken käsiäni mielestäni käytin. You have to be swift when you activate the first one. You hear that? If it stops, you'll have to start over. Isn't all this a bit excessive? You can never be too careful, Daniel. I can see it. Joku on viety. Alstad and Brennenburg Castle, 1801. Another region rich with lore is Alstad, deep within the East Prussian woods. For centuries there have been stories surrounding the hamlet and its neighbor, Castle Brennenburg. Also, Pinna. The quiet forest-clad mountain stretched with the scattered lakes is as picturesque as can be, albeit the area is haunted by the dark. Ask any local and you will hear proof of the widespread superstition. All travelers should indulge themselves in such conversations since it will certainly serve as exciting entertainment. All of them have their own twists on the tales. But there are some motifs that keep repeating. The Gatherers. This story reaches all the way back to the time of the 30-Year War. It is said that soldiers who abandoned their duty got lost in the cold dark woods and were forever damned to roam the grounds. Their bodies, wrought by their tainted souls, have left them disfigured and empty of essence. No. Ne varmaan nimittäin liikkuukin. Many have sighted them over the years and described them as horrid revenants. They move silently through the woods, shying away from any beholder. They are called gatherers as they seem to follow some ambition to steal living creatures. It is their prey which can be heard struggling inside damp burlap sacks dragged behind them. Onks niillä joku säkit? En mä tiedä. Which reveal their presence. What dark schemes do they follow? A visit undone. Heinrich Cornelius Agrippa, the well-known erudite, visited Alstad at the start of the 16th century. He resides in the local inn for a fortnight as he looked for remnants of kingdoms past. During this stay, all the prominent members of society paid notice, and he is mentioned in many records of the time. One day he went to investigate a burrow in the northwestern glades, only to never be seen again. Heinrich is known to have passed away in Grenoble
some 10 years later, he dismissed the notion of ever visiting Alstad, which makes you wonder what really happened. Who was this mysterious man who visited the sleepy hamlet in the woods and what happened to him? The immortal Baron. The Baron of Brennenburg lives a reclusive life with his family at his castle nearby Alstad, and like most those of noble birth, rumors are inherited alongside with the title. Researching the history reveals little before the castle was consumed by fire in the late 16th century. It was rebuilt by Alexander, a nobleman from the Rhineland, claiming the role as protector of the Prussian state. Alexander helped the region to flourish and remained popular throughout his presumed lifetime. The family has always been secretive when it comes to lineage and heritage. Therefore, the birth and death of Alexander and his offspring has never been fully recorded. This has fed the idea that the Baron is in fact the one and same who came from the west over 300 years ago, Niin siis lived through joskus, time and occupations and joined the coveted Order of the Black Eagle, along with the great leaders of this country. niin siis, eli täällä on asunut joku perhe. Siis, Ja joo, siinä oli joku Alexander. Siis se ja on just- tääkin on nyt Alexander. siis eikö tää ole Daniel? Niin, mutta siis se, ketä on siellä alhaalla. Joo, siis se joka siellä on Alexander nyt. Just, okei. Okei, that's interesting. Okei, me mennään murhaamaan tyyppi, joka on vitu vanha, kuolematon. Miksi me edes ollaan täällä? En tiedä, katso. Vedä sitä kirjaa. Täällä oli monta kirjaa, mitä piti vetää. Oh. Eikö toi avautunut toi? Siis tämä on kautta. Niin, mutta toi. Mä luulen, että se tarkoittaa tota avautunut. Ei! Viinikellarina vain. Ei! Ei. Ei. Niin I'm not coming out anymore. Fuck this shit. voiko siinä niinku piiloutua siis, että menee jonkun juttujen taakse vai? Siis en mä tiedä, jos ne on tulossa, niin ehkä johonkin kaappiin voimien piiloon. Mm. Mutta sitä voi juosta siis karkuun. Ollaankohan me turvassa? Ei, tässä kaapissa ei ole edes luutaa. Ei voida olla turvassa, kun ei ole luuta. Avaan ne laatut Ei kato. vielä. Jotain lisää. Wilhelm and his fools have regarding closing of the wine cellar. Ei. Wilhelm and his fools have endangered my research long enough with their absent-minded handling of the human vessels. The sheriff is keeping a watchful eye on the forest and is killing my trusty servants. It's just a matter of time until they follow the trail to Brennenburg. I need to lock Wilhelm and his men up to avoid further investigation from the public. The wine cellar will therefore be sealed off until the matter has been handled. Either the king's men leave or they will starve. Whatever comes first, they can rot for all I care. Okay. Maybe I will feed them some wine. It would be in sense solve both of my problems. Okay. Fine. That's fine. Ota kirjan mukaan. I have the holy Bible. It will protect me. Okay. Toikin aukista tästä. Joo. Silleen. Se soittaa sille vielä, että muuta. Joo. En mä kuulu Eikö mitään. soitakin? En mä kuulu. Joo. Mä oon taas täällä. Tää oli se mitä Avattiinko se nää? En mä tiedä, sä voit Mä tyydyttää sun ihmiset halus. Kuuntele. Voi vittan. Nyt se meni sinne edellisen viinikellariin. Miksi Joo. sä menet siinä tollain noin? Missä sä odotat? Ai, mistä on? Mihin se meni? Onko se täällä niin kuin jossain?
Millainen jäykkä tyyppi pystyy soittamaan noin hyvin pianoa? Ei. Mihin sun kuuluu? Piinikellari. Come on. Ei se niin pelottavaa. Ai, mä oon pelannut Silent Hillit. Miten mä pelaan? Hui saatana! Siis tekeekö toi vauhkaus? Tekee nähtävästi. Mun korkki tippui jonnekin tänne. Mihin se meni? Mä en tiedä. Mä säikäin, että saatana. Pudu. No, ei se kyllä pudulta kuulosta. Joo. Piinikellari, mä matkustan. Mä katon kyllä nyt yhden jutun, Minkä? että mistä se... Ei täältä tuo, katos. Run, crouch. Movement. Actions. Interact. Lanterns. Kai se on vasta... Interact. Misk. Osaatko sä juosta? Joo. Tosta. Okei. Onks valmis? En. Just the key to... Okei. Oh, let's go in. Ei. Miksi ne menee niin nopeasti? Niin, onks ne on latausscreen-tekstejä? Lukee niitä. Okei. Mitään pelättävää. Täällä on ihan valossakin. Where did the Baron go? Who cares? He left us enough wine to last us a lifetime! Or at least until tomorrow! Onko siinä niinku... Tuossa on noin portaat. Siinä on layoutti niihin tavaroihin varmaan, mitä täältä pitää hakea. Näin yli käydään vaan kaikissa huoneissa. Mulla... Get away! Ei se avaudu! Ei se avaudu! Joo. Sitten kun se on vielä perässä. Joo. Mua häirittää nyt, kun mä en saa tota... Katos niistä. No mä katoin, mutta ei siellä ollut. Kakkaa. Anteeksi, toi oli tosi hyvä. I got a piece of shit in my hand! Mä oon vaan tosi hermostunut nyt. Mä huomaan. Sä huomaat. Skeleton. Ai siis se on ihan vaikka... No mikä muukaan sellaista. Tossa on yksi video, joka tarvittiin. Hyvä. Laudanummi. Mitä helvettiä täytyy tehdä? Mä en tiedä, mä en muistanut, että niitä on tässä kohtaa jo. Säikä. Se vaan seisoo siinä. Nyt istutaan hetki ihan rauhassa. Valossa. Get our sanity back. Joo. Onks tää